Olipa kerran Nakuankka, joka muutti Pornopeten naapuriin. Yes! Yes! Hei naapuri, sinne sun tupatilas lähe ja rekko paskut kun viikko oikein urakalla. Mitä vittua? Saatana diabelia. Siinä on mun säkkä ja rekko, ota luu. Mulla vittua vähän pesä. Hei naapuri, venä sekunti, mä tuun käymään teillä. Morjes, kuinka tuot tänne käymään? Sä vois näytä mun semmoista pari tavaraa, mut pitäis leipoa kakkua, kun vieraita tulee. No, mitäs mä nyt tarttisin? Toi... Mitä? No toi ja toi ja toi ja toi ja... No toi ja toi... No jos mä otan kaikki. Morjes, näkyvileis. Asiaa pitäis vittua tässä, mä täytyy ajatella. Mä sen vittua! Kähtejä! Mä sen vittua! Ai, mulla ei tämmöstä tupaantujaisia tämmösinä, mitä sä... Kato Rekku, se syö sun paskaasi. Rekku, mennään tehdä vähän lisää sitä, se oli hyvä. Kaunis päivä. Linnut laulaa. Kaikki tekevät pihatöitä tänään. Jopa Aku. Moro naapuri, sä käyt pihahommia tekemässä, et sä olis löytänyt paria. Joo, kato. Anna mun sekin. No toi ja, jos sä kiinni. Mitä vittua tää on? Mä vittua äätitän. Ei naapuri, sut työkaus jäi, sori. Mä vittua. Mä vittu jää posasit. Voisiko se jallu nyt runkkaamaan? Vittu, et näissä lehdyssä on linnun paskaa. Oi, sori hei. Jos lähdet lähes sun vähän pian vitun rukua. Mä sen vittu jää tuomaan sama. Ajabivat asialle. Naapuri jo asialle tutujassa. Mitä vittu saatana oma? Kato mun kanssa, et antanut mun viidolla ja... nyt saat maistaa tota. Mitä helvettiä? Vittu mä haravaan sun perseesestä paikuttaa, saatana. Kaikki menivät katsomaan Nakun ja Pornopeten tappelua. Siinä oli sanomalehdissä. Kaikki sanomalehden toimittajat tulivat katsomaan sitä. Ja teille suorasta lähetyksessä täällä on vittu paksupää Pete nyt seuraamme tätä tappelua, joka on todella mielenkiintoinen. Tällä hetkellä he ovat valmiusaseen. Muna, 5-5. Hei! Minä jään sun bus. Ahaa! Veipäs sun puuspituu runkuu! Saatana! Vittu! Hyvä! Saatana, nyt mä kutsun vittu persnaama. Katukaa. Hyvä! Oi vittu! Saatana! Oi vittu! Oi vittu!
Oi saatana runkota tosta satana. Vitu on mun ytsäs kyllä turvas. Oi vittu mun perse. Oi saatana. Oi vittu. Piste. Joo, kyllä toimii tosi hyvin, tosi hyvin. No niin, sit ota siinä vähän vettä. Vedä sitä turpaa niin vitusti. Se vetäis olla turpaa. Kling! No niin, antaa mennä. Mitä vittu? Sakaramaa! Mä tein korkeamaa! Korkeamaa! Ui, saatana, tää menee paskas. Mä aikani täällä kärsin, hevosen näkkileipää järsin. Nyt se paska ohi on riemu juupel mahdoton. Tosta portista juoksen helvetin lujaa, vapaana miehenä pitkin kujaa. Nyt vipinää